Puhutaanko hetki kameroista? Tänne on saapunut uusi kameratuote, jonka haluaisin unboxata ja esitellä teille. Tämä testilaite on saatu täysin veloituksetta käyttöön. Suuri kiitos siitä DJI:lle, joten tämä video on toteutettu kaupallisessa yhteistyössä saadun tuotenäytteen esittelyn muodossa. Kuka muistaa, kun YouTubetus breikkasi ihan huolella? Siitä rupeaa olemaan jo pikku hetki, vaikka se tuntui, että se oli eilen. Mutta sitten taas kun mietitään kauan mä oon tehnyt videota, niin herregud, 9 vuotta. Kun mä aloin tekemään videota, niin hommaako puhelimen käytöllä. Puhelimen etukameralla tarkemmin ottaen. Ja siihen aikaan, kun mä aloitin tubetuksen, niin jengi kuvasi pokkareilla, semmoisella pienillä digikameroilla, joilla mä nyt tätäkin tällä hetkellä kuvaan. Ja sit mun piti saada järjestelmäkamera, ja sit jossain vaiheessa kaikilla oli järjestelmäkamera, kun taas sit siirryttiin taas digibokkareihin, ja sit alkoi tulemaan action-kameroita. Porukka alkoi käyttää action-kameroita siihen, että ne taltioi muistoja, ja sit taas mentiin järkkäreihin. Siinä ollaan koko ajan vähän menty silleen, että mikä on nyt se trendi. Ja se, mitä mä tällä kaikilla paasauksella yritän hakea, on se, että me ihmiset, jotka tehdään videoita, niin koko ajan haetaan uusia niin kuin semmosia laitteita, jotka ehkä helpottaisi tätä ja alentaisi sitä kynnystä vlogata enemmän. Ja etenkin nykyään ihmiset, jotka tekee paljon avoimemmin itselleenkin muistoja videomuodossa. Nyt mä niinku puhun kaikista reissuvlogeista. Mä tiedän tosi monia tyyppejä, jotka on ostanut GoPron tai vastaavan action-kameran, jolla ne sitten kuvailee reissussa klippejä, editoi ne kännykällä tai läppärillä kasaan vaan itselleen videomuistoksi. Mutta tähän kenttään on ruvennut tulemaan aika villejäkin yrityksiä ja yrittäjiä. Mutta nyt mä uskon, että DJI Pocket 2 on semmonen kamera ja vehje, joka varmasti tekee kauppansa aika monien niin kuin, ihmisten elämässä, jotka haluaisi itselleen jonkinlaisen videokameran, jolla voisi taltioida jotain muistoja. Tää ei ole nyt mikään Ville Kankareen villit kameravinkit video, mutta siis mun mielestä on aika mielenkiintoinen uutuus ja paras tapa kokeilla sitä, että toimiiko tämmönen vlogaamiseen, on tää mun vlogikanava. Ja halusin tässä samalla ihmetellä tätä teidän kanssanne, että mitenköhän tää vehje oikein mahtaa toimia. Tuossa on siis päällä tosiaan gimbaali, joka on myös semmoinen aika yleinen lisävaruste tänä päivänä ihmisille, jotka ostaa kameroita. Koska kun sulla on kädessä semipainava järjestelmäkamera, niin se helposti se kuva on vähän tärisevää tai epävakaata. Tämä tässä osaa vakauttaa itse itsensä ja kuva on hyvin tasasta. Esimerkiksi jos mä kuvittelisin juoksevani, niin se kamera kuvaisi suoraan eteenpäin ja vaikka mun käsi heiluu, niin se kuva pysyisi todella vakaana. Ja se, että se on tungittu näin pieneen systeemiin, on aika siistiä. Ja mä revin tämän paketin ihan turhaan, vaikka tän olisi saanut. Nyt mua harmittaa niin vietävästi. Tämmönen pieni kamera pystyy nykyään aikamoisiin asioihin. Tälle luvataan, jos kuvaa Full HD-kuvaa, jopa 140 minuutin akun kesto, joka on siis, se on todella hyvä. Tää tukee muun muassa 4K Ultra HD:ta, 24, 25, 30, 48, 50 ja jopa 60 fps. Ja 4K 60 fps on nykyään se uusi himottu standardi, mitä ihmiset olettaa myös puhelimiltaan saavan. Sitten HDR-video pystyy kuvaamaan 2K:na. Videomoodeja löytyy muun muassa Motion lapseen, hyperlapseen, timelapseen. Syy siihen, miksi tää laite kiinnostaa mua erityisen paljon, on se, että se on hemmetin pieni, mahtuu mihin vaan. Ja kynnys ottaa kamera messiin pienenee aina entisestään. Tavallaan haluaisin tuoda semmosen niinku daily vlog-meiningin takaisin. Ja tää laite voisi olla aika lailla täydellinen siihen. Se on niinku mun suunnitelma, mä alkaisin tekemään niinku daily-henkistä vlogia, mut silleen kuitenkin, että se tulisi vaikka silleen kerran kuussa pakettina. Ja tällä varmasti saisi aika kivan näköistä settiä aikaiseksi. Tähän saa tommosen pienen palikan, joka tarkoittaa siis sitä, että mä voin käyttää mun puhelimen näyttöä niinku näyttönä tälle, isompana näyttönä tälle kameralle, joka on niinku erityisen päheetä. Katsotaan millaista jälkeä tää tuottaa. Audiotesti, miltä kuulostaa, jos on kävelyllä ja ulkona ja vlogaa. Minkälaiset on mikrofonit? Tässä löytyy niitä useampi kappale edestä ja ylhäältä sivuista. Ja asensin tähän tämmösen joystickin, mitä pyörittämällä voi vaan kääntää itteeni päin, sit kun on jotain asiaa, ja sit taas voi kääntää pois. Jos mä vaikka haluan näyttää jotain, kuten nämä nätit puut ja ton auringon, joka pilkistelee tuolta välistä. Aika kiva.
kyllä nätti sää. Lunta on, aurinko on. Tämmöstä, jos olisi se 3-4 kuukautta. Alkaisi vaikka jo marraskuusta, että olisi tämmöistä lumimäärää ja tämmöinen maltillinen -3-7 ja sitten tämmöinen aurinko, mistä saisi vähän sitä D-vitamiinia, ylipäätään jaksamista ja energiaa, niin mä olisin oikein tyytyväinen. Tämmöinen talvi olisi ihan täydellinen. Pientä opettelua tää vielä on. Joystickia pyörittelee vähän hahmottaa ja monista napeista kun painaa, niin tuplaklikillä alkaa tapahtua tiettyjä asioita. Gimbali menee lukkoon ja niin edespäin. Niin näitä juttuja tässä pitää vielä vähän harjoitella, mutta vaikuttaa kyllä hienolta ja pätevältä. Ja tietysti tietokoneellahan nämä matskut sitten näkee parhaiten. Tätä gimbalin nopeutta, eli tätä liikettä, pystyy säätämään asetuksista. Nyt se on mulla täysillä, koska musta tuntuu, että mä haluan koko ajan olla vähän korjailemassa sitä. Mut sit taas, jos halus kuvata ehkä mahdollisesti jotain sinemaattisen näköistä, niin tavallaan semmonen hitaampi liike voisi olla näyttävämpi tässä. Kaiken kaikkiaan, tää on itse asiassa aika täydellinen koeympäristö siinä mielessä, että tää on ne hetket usein, kun mä oon koirien kanssa ulkona tai jopa itsekseni kävelyllä, niin mä halusin vaan niinku jutella kameralle, mulla tulee vaan mieleen ajatuksia ja tätä tää mulle on tää vlogaaminen. DJI Pocket 2. Mä oon nyt kuukauden käyttänyt, ihan vaan siis kokeillut aika paljon materiaalia, mitä mä en edes niinku mihinkään vlogiin tunkis, mä oon vaan kokeillut ja yrittänyt opetella tän käyttöön. Tää kamera on oikeesti aika hyvä. Haluaisin nyt kuitenkin tässä vaiheessa muistuttaa, että mä sain ton kameran täysin ilmaiseksi tätä videota vastaan, koska mua kiinnosti ihan hirveesti toi, että voisiko tosta tulla mulle semmonen niinku uusi vlogikamera. Aina kun sä haluat kuvata nopeasti jotain, niin sä todennäköisesti otat sen puhelimella sen klipin, jotta sä voit sitten tarvittaessa jakaa sen nopeasti vaikka sosiaaliseen mediaan ja se on sitten taas niinku sitä varten. Mutta totta kai kaikki me jossain erilaisissa juhlissa ja tärkeissä tilaisuuksissa, niin yleensä kannetaan vaan tätä laitetta mukana. Me kuvataan tällä se, mitä me kuvataan, ja todennäköisesti se videoklippi jää sinne sun puhelimeen tai päätyy sinne someen, mutta sä et välttämättä sit koskaan mitään tee. Sitten meillä on tää DJI Pocket 2. Minkälaiseen käyttötarkoitukseen tää kamera sitten oikein on? Sitä musta tuntuu, että aika moni miettii ja myös valmistajat itse. Mä uskon, että tää on täydellinen kamera semmoiseen niin kuin arkiseen elämään, jossa sä haluat taltioida erilaisia muistoja mahdollisimman laadukkaasti, mahdollisimman helposti ja saada samalla tosi kivan näköistä kuvaa. Se, että sulla on tässä tämmönen gimbali, mahdollistaa sen, että sä voit kuvata aika tasasta kuvaa, kun sä vaikka oot kävelyllä. Sä voit myös kuvata tällä tosi sinemaattista kuvaa pyörittämällä robokameraa tossa. Ja pointti on ehkä se, että sä saat sen aina mukaas, kun se tosiaan on näin pienessä paketissa. Jotain ton kameran helppokäyttöisyydestä ja sitä laadusta, mitä se tuottaa, niin kertoo mun mielestäni se, että yksi televisiosarja on mun käsittääkseni kuvattu kokonaan tolla. Nimittäin Discovery Plus-palvelun puolella, eli entinen Dplay, siellä pyörii tosi suosittu sarja, joka kulkee nimellä Iholla, ja se tuli aikoinaan telkkarista, mutta nyt se tulee pelkästään sinne, ja siinä on erilaisia julkisuudesta tuttuja henkilöitä, jotka on kuvannut omaa elämäänsä just tämmöisellä pienellä kameralla, ja sitten ne on editoitu, ja niistä on tuotettu narratiivisesti mielenkiintoisia televisio-ohjelmajaksoja, tai siis tässä tapauksessa suoratoisto-ohjelmajaksoja. Joka tapauksessa. Mun mielestä aika hyvin kertoo siitä, että kyseessä on kamera, joka todennäköisesti kaikki on oppinut hallitsemaan tosi nopeasti, ja sen esille ottaminen ja sille nauhoittaminen, niin se kynnys siihen on mahdollisimman pieni. Ja en nyt halua mitenkään vähätellä näiden ihmisten kuvaustaitoja, jotka tässä sarjassa on, mutta niin kuin musta tuntuu, että tähän on niin kuin luotettu siinä, että tämä tuottaa tarpeeksi hyvälaatuista kuvaa, tästä voidaan tehdä telkkarisarjaa matskuun, ja kuka tahansa osaa käyttää sitä. Mä oon kuvannut semmoista My Month-videota, siellä suurin osa klipeistä on muun muassa tällä. Se tulee itse asiassa tämän videon jälkeen pari päivän päästä, joten siitä näkee aika hyvin sen, että miten tää toimii. Ja vaikka mä sain tämän tuotteen ilmaiseksi, niin mä saan kyllä sanoa tästä suoraan kaikki negatiivisetkin mielipiteet. Ja kumpa mä voisinkin sanoa niitä, mutta niitä ei oikeastaan niitä negatiivisia fiiliksiä tästä laitteesta ole. Mun isoin pelkoni oli se, että jos mä pidän kameraa, kuinka laaja se kuva on? Annan esimerkin. Jos mä käytän järjestelmäkameraa tai pokkaria ja kuvan sille 4K-laatua, niin yleensä se, kun mä pidän sitä tässä mun käden mitan päässä, niin se kroppaantuu silleen, että mun naamatyyliin täyttää sen koko kuvan, jonka takia siihen saatetaan sitten ruuvata jonkinlainen pieni kamerajalka, mitä mä esimerkiksi teen, jotta mä saisin siihen sen 10-15 senttiä lisää pituutta, jotta mä saisin sen mahdollisimman kauas mun naamasta, ja sit se mun naaman ympärille jää myös vähän jotain tilaa, niin kuin vaikka tähän tyyliin. Siitä mä yllätyin todella paljon, että vaikka mä pidän tätä mun käden mitan päässä, niin
se kuva on yllättävän laaja. Ympärille jää asioita ja se on yleensä se pointti. Sä haluat, että siinä vlogissa ehkä välittyy myös se ympäristö, se miljöö, missä sä oot. Eikä vaan pelkästään se, että mitä sun naamassa tapahtuu ja mitä sä sanot. Vaikka totta kai sä voit tuoda kameraa lähemmäs siinä tapauksessa, jos se on jostain syystä tärkeässä roolissa. Tuossa on myös tosi nopea ja oikeasti aika luotettava automaattitarkennus. Eli se tunnistaa mun kasvot tosi hyvin. Joka on myös yksi isoimmista jutuista, mitä mä arvostan. Monissa action-kameroissa ei mitään sen tarkempaa fokusointia ole, jonka takia, jos se action-kamera tuleekin vaikka vähän lähemmäs, sen sijaan, että se olisi kauempana, niin voi tuntua vähän siltä, että naama saattaa olla blurrissa, koska niissä on tosiaan kiinteä se tarkkuus. Mut sit taas joillekin, jotka arvostaa sitä, että sen kamera saa kastua ja se voi ottaa kolhuja vastaan, niin ei todellakaan sovi sellaisille tyypeille. Mut kuten mä sanoin, mun on tosi vaikea keksiä tähän mitään negatiivista sanottavaa, mut pari pientä miikkaa löytyy. Mut ne on oikeastaan puoliksi miinuksia sen takia, että mä oon ollut vaan itse tosi huolimaton. Kodahan tulee tosiaan tämmönen kotelo, mihin se sitten laitetaan se kamera. Jos oikein tarkkaan kattelee, niin tuot löytyy tommonen paikka laajakuvan linssille, jota tää kamera mun mielestä ei missään nimessä tarvii, mut se voi olla ihan mielenkiintoinen efekti. Semmosen siis tosiaan saa ostettu ja se vaan kiinnitetään suoraan tohon kameraan kiinni. Ja sitten täällä toisella puolella löytyy kaksi paikkaa lisäosille, jotka slaidataan tähän näin. Nyt mulla on tässä tämmönen joystick-konfiguraatio, missä on myös yksi nappi. Ja on todennut, että tää on mun käyttöön just se, mitä mä haluunkin ja tarviinkin, jonka takia mulla ei nyt ole siinä kiinni semmosia liittimiä. Ja ne liittimethän on tosiaan Lightning-liitin Applen laitteisiin ja sitten toinen on C-tyypin liitin Android-puhelimiin. Kuten vaikka tähän mun Xiaomiin. Se liitin on aivan loistava. Sä saat tehtyä tuosta puhelimen näytöstä itsellesi lisänäytön tuohon kameraan ja sieltä löytyy tosi paljon asetuksia, mitä sä voit säätää isolta ruudulta. Kun kyseessä on oikeasti näin pieni kamera ja pieni näyttö, niin kaikki asetukset on täällä vähän piilossa. Mut se yksi miinus tulee nyt sit siinä, että tässä on tää tosi näppärä kotelo. Ja mä sitten laitoin sen unboxauksen jälkeen yksi päivä tonne mukaan sen liittimen ja mietin, että toi on jotain sellaista, mikä varmasti hävii helposti, joten täytyy olla varovainen. Arvotkaa, kuka ei ollut varovainen. Mä hävitin sen samana päivänä, kun mä sen laitoin tonne. Ja mä oon aika varma siitä, että se hävisi tonne ulos, kun mä otin kameraa pois tästä. Enkä tullut ajatelleeksi, että se saattaa irtaantua tuosta se liitin. Ja mä joudun sit tilaamaan sellaisen varaosana verkkokauppakomista. Se maksoi 20€. Ja mä tilasin sen heti ja nyt yli 3 viikon jälkeen, niin ei ole vieläkään tullut varastoon. Joten mä en oo päässyt edes nauttimaan tosta, että mä voisin käyttää mun puhelinta tossa, koska se mun C-tyypin liitin hävisi, joten mä en ehkä luottaisi 100% näihin. En laittaisi todellakaan tänne sitä laajakuvan linssiä. Mun suositus on, että ostatte kameran semmosesta paikasta, missä on hyvä palautuspolitiikka, eli te voitte rauhassa kokeilla sitä, että sopiiko se teidän tarpeisiin. Jos ei, niin sit vaan palautatte sen sinne ja jatkatte elämää, etitte jotain muuta vaihtoehtoa. Mut mun käytössä tarkoituksena oli tosiaan ottaa tää semmoseen niinku daily vlogaus, my week vlogaus tai my month vlogaukseen, että tos mahdollisimman pieni kynnys vlogata alenisi paljon ja tällä saa kivan näköistä kuvaa ja taas ehkä uudenlaista intoa siihen perusarkisten vlogien tekemiseen. Siinä se ainakin mulla toimii tosi hyvin. Tämmönen oli mun pienimuotoinen arvio tosta kamerasta. Mä tiedän, että kaikki siellä ei välttämättä ehkä innostu tämmöisistä arvostelujutuista, mutta mä taas innostun kaikista uudesta tekniikasta, joka voi ehkä helpottaa ja viedä tätä mun videoiden tekoa eteenpäin. Mä tykkään siitä, että tää on siis ihan puhdasta välineurheilua. Ja ainakin jos on mahdollisuus saada jotain tämmösiä testilaitteita käyttöön, niin mä ehdottomasti niitä otan. Jos te kiinnostuitte tosta kamerasta, niin mä voin linkata ekat 5 linkkiä, mistä mä löydän noita myynnistä, niin tonne videon kuvaukseen. Käykää kurkkailemassa. Ja joo, eikä siinä. Toivottavasti tykkäätte tämmösten gadget-fanien testailusessioista. Kertokaa se kommenteissa ja heittäkää ihmis yläpeukku. Me nähdään uusien videoiden merkeissä hyvin pian. Itse seuraava video on My Month ja se on se, missä tää on päässyt muun muassa tulikokeeseen. Moro!